Hei, meillä on treenit tänään 8. Riimakallolla on kuulemma aivan helvetin hyvä riffi. Ja. Hei Felix. Mitä sä tykkäät tästä biisistä? Hyvä kappale. David, oot sä ajatellut tälle biisille jotain nimeä? Joo, tää on Speed Queen. Speed Queen. Nopea kuningatar. Hei, mennään vielä kerran. Speed Queen. Koittakaa nyt muistaa, että tää alkaa kitarariffillä ja basso tulee mukaan riffissä ja rummut normaalisti. Mitä?